sen mä oon huomannut, että järjellä ei kyllä mitään hittejä tehdä. Mm. Että niitä tehdään niin kuin sydämellä ne laulut. Että joskushan sen tietää, että tässä voi tulla jotain, koska tämä merkkaa itselle niin paljon. Mm. Tai että tämä on niin emotionaalisesti voimakas itselle, että tämän ehkä joku muukin saa nyt kiinni. Mutta eihän sitä, niin kuin, että varsinkin tietyn jälkeen, kun hitti, voi niin kuin syntyä hitti, mutta semmoinen ilmiö tai ikivihreä, niin noihan on sitten sattuman myös koska se on sitten taas kuvastaa sen ajan ilmiötä tai tarvetta niin johonkin lauluun. Ja mua kiinnostaakin eniten just se, että tuleeko jostain uudesta biisistä sitten niiden vanhojen rinnalle yhtä vahva niin, että ihmiset mm. haluaa myös kuulla niitä. Koska on vahva side niihin jo aikaisemmin julkaistuihin.